Tässä me ollaan kaksi väärää, ehkä niin on, mut kuka se määrää? Ketkä saa mennä ja toistensa luona viihtyä yhden yön? Molemmat pelkää riskejä ottaa, varassa näissä mielessä sottaa. Lopulta tuntuu, et mieluummin yksin puuronsa aamulla syö. Kokeillaanko meillä onko jotakin kuitenkin? Kokeillaanko meillä onko jotakin kuitenkin? Vaikka emme oikeita oo, huomataan toisiamme voimme lohduttaa. Kaikki löydä ei milloinkaan suurta rakkautta. Toisiamme voimme lohduttaa. Onko se totta, jostain luin sen? Yksinäisyys on kuin loinen, muutissa kunnon kosketuksen ihminen sairastuu. Meiltä on virheet, voimat vieneet, hukatut hetket, turhat toiveet. Kaikesta tästä taukoa kaipaan, syli hetkeksi tuu.